rakkaani? En tiedä, rakkaani. Lähdetkö parinani Tuskaan? Tuskaan? Ken siellä on? Budumin lapset on aivan kärkeä. Onko näin? Antrak saattaa pähkinät särkeä. Hui! Stamina johtaa meidät uudestaan. Tos! Aina katatonian. Heinäkuun ekana viikon loppuna dai, dai, dai. Tuska Suvilahden laulumailla dai, dai, dai. No miksi sinne menisit, oi miks, miks, miks? No Tuskaan mennään tietenkin siks, siks, siks. Oi armani, tunne pakahduttava Tuska. Oi yön kuningattareni, miksi? Kelpaisiko Ghost vastaukseksi? Onko muuta? Behemoth, Lordi ja Testament. Oi. Vai kiinnostaisiko enemmän? Heinäkuun ekana viikon loppuna dai, dai, dai. Tuska Suvilahden laulumailla dai, dai, dai. Miksi sinne menisit? Oi miks, miks, miks? No Tuskaan mennään tietenkin siks, siks, siks. Ja ennen kuin me sanomme buongiornoa, katsoisimmeko hiukan? Diabloa, Gojira, Mantaria tai Avantasia. Heinäkuun ekana viikon loppuna dai, dai, dai. Tuska Suvilahden laulumailla dai, dai, dai. No miksi sinne menisit? Oi miks, miks, miks? No Tuskaan mennään tietenkin siks, siks, siks. No miksi sinne menisit? Oi miks, miks, miks? No Tuskaan mennään tietenkin siks, siks, siks.